Morjesta vaan. Nyt on vähän hydraulikkapuoltakin suunniteltu ja vähän käyty palikkaa hakemassa koneessa, että sekin puoli nyt vähän edennyt ekaan kerran oikeastaan, että katsotaan mitä sitä tuli hommattua. Eli täällä on nyt työpumppu. Tyhmä pumppu pumppaa koko ajan öljyä. Siitä olisi nyt tarkoitus ottaa tuohon painekompensoituun virtauksen jakoventtiiliin. Tuosta letku tuohon sisään. Tämä on 50 litran muistaakseni. Ihan tarkka nyt muista, mutta tämä nyt on säädetty noin karkeasti 20 litraa. Antaa tänne vasempaan kanavaan. Ja siitä letkulla on tässä teen tuommoisen paketin. Se tulee olemaan luultavasti jossakin tuossa noin. Ja siinä on nyt painemittaus nipat tuossa ja sitten on varoventtiilit. On ohjaukselle ja työlle oma ja sitten yhteinen tässä keskellä tankkilinja tuosta varolta. Ja tuosta sitten tulee menemään tuosta kopin läpi niiden syötöt. Eli tuosta nyt sinne ensi Orbitralille. En nyt ole päättänyt kumpi nyt on, mutta vaikka alempi tulee tuolta ja tuosta noin ja säädettä 70 paariin. Ja sitten tästä tämä loppu, mitkä jää niin tuonne kuorma- ja venttiililohkon tuolta ylemmästä ja maksimissaan 170 paari taisi olla. Taisi olla sille ja sitten siitä syöttö tuonne. Se palikka tuli tehty ja se on oikeastaan aika lailla tuon puolen pumppu. Syötöt on niin kuin sitä myöten suunniteltu. Tänne tietysti sitten Orbitralille ja takaisin tankki ja sama tuonne syöttö ja takaisin tankki. Tässä vaiheessa ei tuohon kuormaan jäänyt tulekaan mitään kiinni vielä, kun ei ole sitä suunniteltu sen enempää. Ohjaukseen oli tämä tulossa. Eli tämä laskee tähän, menee niin kuin kahden linjan läpi ja laskee tavallaan niin kuin toisen linjan sitten ristin nämä. Jos tulee niin ylipaine. Eli tämä on sitä varten, että minun käsittääkseni, että nyt kun on ohjaussylinterit, niille on se oma 70 paari säädetty tuolla varoventtiilillä, mutta sitten Orbitralilta sylintereiden välillä ei periaatteessa ole nyt mitään. Eli jos ajat eturenkkaan kovalla vauhdilla vaikka kantto ja kone nyt kähtää, niin se sylinterit aiheuttaa sen paine, niin tuo laskee sen niin kuin vieressä sen kanava, että se paine ei pääse nousemaan, vaan se laskee ristiin ja kone vaan kääntyy. Että semmoinen varo sille puolelle. Sitten tässä putsasin tätä vanhaa 62 venttiiliä, mikä on tämän koneen noppe ja hidas alue. Eli tässä on tuon Joutran alkuperäinen letkuhässäkkä. Tätä on muuten muutaman kerran tutkinut, että tästä pääsi perille. Mutta tuossa on 7-linja ja 8-linja. Nämä menee niin kuin ajopumpulle. Ja nopea alue toimii siten, että jos tämä on vaikka syöttävä linja, se tuosta T-haarasta menee. Tuonne kiertää takamoottorit, tulee tuolta takaisin tuonne, kiertää siitä takaisin tuonne lohkoon
ja siitä menee eteen ja eestä takaisin palluun puolelle. Se kiertää niin kuin kaikki. Se kiertää se yksi öljy niin kuin ensin etumoottorit ja sitten takamoottorit. Se on nopea alue. Ja tuo hidas alue on, että 62 vaihtuu näiden porttien linja. Silloin se meneekin täältä tänne lohkoon. Ja siitä eteen ja tuosta taakse. Ja ne tulee molemmat tämän 50-50 virtauksen joko venttiilin kautta, joka pakottaa sen, että se tulee se sama öljymäärä ja tulee täältä tonne ja takaisin pumpulle. Niin tässä nyt putsalin, kun tässä on niin paljon paskaa, vuosien paskat täällä, niin yritän nyt putsalle ja vähän purin noita nippoja ja tuota vähän käänsin tuossa. Ja nuo nipat oli niin lähellä ottaa tuohon minun tekemään ketjukotellon, niin kävin nyt tämmöiset 90-lähöt. Eli ne käännän sen heti tuosta toiseen suuntaan, niin ne mahtuu siellä olemaan. Samalla sitten purin ja putsalin, ja tämähän oli jumissa aikaisemmin, mutta tämä nyt taas jumissa. Siellä on totta kai jousikuorma, mutta kyllä se äsken liikkui. Joo, liikkui se. On vähän jäykkä. Mutta tämä on siis ollut, tänne on tullut pilottipaine, joka painaa tuon jousta vasten tämän kahva ylös. Kun jousi painaa, niin silloin se on hittala puolella. Ja sitten kun vedetään tuota vasten, niin se tulee nopea puoli. Tämä nyt on ajateltu sille, että tuo vipu tulee tuolla kopin lattiaa vasten, niin mietin sinne koppiin jonkun mekaanisen vivun, millä me sitten mekaanisesti vedän tuon lukon venttiilin päälle. Ja saa toimimaan tuon noppesalueenkin. Ja sitten tämmöisen paketin tein kanssa tuolle ajomoottorien varoventtilit. Eli tämä, jos tästä nyt vaikka menee öljy tuosta läpi ja tuolta taempaa se tulee pois, niin nyt jos sillä moottorit vastustaa niin paljon, että täällä meinaa paine karata liian suureksi, niin tämä varoventtili laskee sen tuonne palluulinjaan, niin se ei hajota moottoreita. Tämä on tämmöinen aika kompakti paketti, mutta tässä ajattelin, että se niinku tuohon se niinku mahtuisi tuosta pumpulta sitten letku tuohon ja siitä eteenpäin tuonne sille nelivetoventtilille. Aika kompakti paketti, näitä onneksi saa vähän kuin pyörittelle. Ja äskenkään sen tuon kytkinvivunkin tuossa vasta lähtee ottamaan, niin jos tähän periaatteessa haluan vaan pumput irti moottorista, että haluaisi kytkimen, niin tuolta voisi kopista periaatteessa jonkunlaisen mekaanisen vivun, millä tämän jaksaisi sitten ehkä irrottaa, saa nähdä. Ja tähän nyt on vielä, tässä on onneksi vähän tilaa, niin tähän olisi tarkoitus tehdä vielä tuo huuhteluventtiili tähän päälle jotenkin. Sitä minulla vielä on, en tiedä tarkemmin. Tuo huuhteluventtiili, että jäähytys ja voitelu toimisi tässä suljetussa piirissä. Ja sen lisäksi vielä tähän, jos minä nämä kaksi T-nippaa otan tuosta ja pienillä letkulla johonkin tänne tai ihan tänne jonnekin, niin tuo pallohana, jotka vaan yhdistää nämä linjat yhteen. Eli jos sattuu tilanne, että moottori halvaantuu ja pakko konetta hinata, niin tuolla saa tavallaan pumpun irti noista napamoottoreista. Että se silloin pyörii ilman pumppua.
pumppuu tuo öljy, niin sitä pystyy hittaasti hinnaamaan tätä laitetta, kun tässä on muuten aina jarru päällä. Tämmöistä pientä hydepäivitystä tänne. Tankkinkin kurkkasi eilen. Täällä on suodatin paikallaan ja tuolla on tuommoinen imu siivilä tehty ja sitten siellä on loiskelevykin tuolla se on vaan nyt pumput kun pultilla kiinni niin irti otin pientä paskaa tuolla on, mutta kääntö on saattosta putsattua. Polttoaineen tankki kanssa otin tuon anturin pois. Tää on niin jumissa tää anturi, että taidan hylätä tämän ja käydä piltemästä yleismallin. Siellä on imuputki tulee tuohon keskelle ja siellä on aika paljon vielä kaikenlaista paskaa. Paskaa tankissa. En mahtuisiko tää kamera tänne. Tämän kun tänne tiputan, niin hyvä. Kyllä tää paljon näkyy kyllä. Mutta semmoista pientä päivitystä. Pitää nyt nuo venttiilit putsailla loppuun ja tuohon vaihtaa nuo pari nippaa, nuo ihan perkelleen tiukassa. Kun ei ole näin iso lenkkiavainta, niin on vähän tuskanen saada nuo irti. Saas ne 90 vaihdettu siihen. Noille tehdä kiinnike melkein tuohon kanssa ensimmäisten joukossa, että se nyt on semmoisessa paikassa, missä se mahtuu. Sama tuo. Tähän mietin vielä, tää kun keinuhan liikkuu nyt jonkun verran, pysähtyy noin tuohon sormen kohtaan, niin tekisi tähän semmoisen pienen suojalevyyn tuonne viistoon, että se ei ainakaan jää puristuksi noille, kun ikinä sitten. Ja tähän pitäisi vielä saada tilaa jätettyä melkein ainut paikka akulle tuossa, että akku siihen. Ja tuo ohjaussysteemi kanssa niin tuonne se varoventtiili tuonne jonnekin ja letkut suunnitella. Ja sitten sinne vielä jääpi vähän tilaa jos siihen joskus se yhden pumpun vielä tuosta haluaa tuolta akselilta ottaa. En tiedä onko se mahdollista, mutta vähän tilaa. Tähän jääpi nyt ihan mukavasti tilaa. Sitten oli vähän ideana, että jos ne kaikki letkut, mitkä sisälle menee, niin saisi tästä nurkasta tuottu, niin tähän pitäisi saada jäädä aika hyvä tilaa tuohon. Että ne tuosta tulisi ja kääntyisi tuonne alas ohjaukselle ja kuormaajalle keskinivelen kautta. Ja sitten täällä kopissa tätä seinustan vietä pitkin. Ja sieltä sitten tuonne etuseinen. Ensin mietin, että osa ei tuolta puolelta, mutta se on se ajoon palikat siellä sille, että sieltä ei oikein mahu mitään ennä. Se on siellä puolella ja loput sitten tältä puolelta. Tavan koteloja nää kunnolla, että ei ole heti naamassa öljy, jos sieltä joku leviää. Tämmöstä. Perkele, ei tuota kukka sanona. Tankin tyhjennys menossa. Viikkosen piti ruuvimessille tökätä paskat pois, niin lähti tulemaan.
Ei ole mitään hajua, miten pitkän tuo polttoaine vai mitä vettä liekkeä on ollut tuolle. Toivottavasti mahtuvan kaikki tuohon säiliin. Tämä lähtee ehtimään varakanisterit. Pikkunen paskakasa tuolla sihissä. Joo, tässä on tosissaan, kunhan saan tämän putsattu, niin tarkoitus tuosta leikata öljypohjan muotoinen lovi tuohon päälle tankkiin.